Eiköhän ole niin, että kaikilla ihmisillä on joskus ollut ennakkoluuloja, joskus ihan lapsuudessa, nuoruudessa. Ja sitten muissakin suuremmissa yhteyksissä, että minulla kyllä niin kuin oli hyvin selkeä osoitus ennakkoluuloista, kun minut kutsuttiin johtamaan YK:n operaatiota tuolla Bosnia-Herzegovinassa, ja siellä oli, se oli poliisioperaatio. Siinä oli runsaat 2000 kansainvälistä poliisia, ja niitä tuli 45 maasta. Ja kyllä mulla oli tämmöinen aivan turha ennakkoluulo, mahtaakohan noi aasialaiset ja afrikkalaiset ja eteläamerikkalaiset poliisit olla yhtä hyviä kuin eurooppalaiset. Ja mähän sain siinä oikein todella niin kuin läimäyksen siitä, että näin ei pidä koskaan ajatella, koska mitään eroja ei ollut. Oli ehkä jopa suloisempia, ystävällisempiä, kunnioittavampiakin minua kohtaan monet kehitysmaasta tulevat ja kutsuvat minua mamma Elisabetiksi. Afrikkalaiset varsinkin, mutta tietenkin on sitten yksilöitä ja silloin ei merkitse mitään, mitä rotua, uskontoa tai mistä olet kotoisin. Että on aina niitä, jotka onnistuu ja niitä, jotka epäonnistuu. Ja minulla on aina ollut erittäin paljon hyvää monipuolista keskusteluseuraa, monia ystäviä, sukulaisia, joiden kanssa keskustellaan kipeistä asioista ja jos on ennakkoluuloja, niin kyllä aina joku seurueessa saa minut ymmärtämään, että mikä on oikein ja mikä on väärin. Ja sitten täytyy myöskin muistaa, että ihmiset ei aina ajattele sitä, mitä he sanovat. He voivat heittää jonkun tämmöisen nimikkeen jostakin ihmisestä, jolla ei oikeastaan tarkoita mitään pahaa. Kyllähän aina syrjintää on ollut. Kyllä minä itse jouduin aikamoisen syrjinnän kohteeksi, kun tulin politiikkaan mukaan. Ja tuommoinen blondi, ei se mitään tiedä. Blondi on nyt harmaantunut, mutta kyllä vieläkin on semmoinen. Tuo vähättely varsinkin on naisilla ollut politiikassa, että jo sen naiseuden vuoksi. Että ne oli kyllä loistavia nämä Minna Kantit ja Miina Sillanpäät ja kaikki nämä, jotka uskalsivat jo silloin 150 vuotta sitten. Että rohkeita naisia on ollut.